tällainen tuli meille kanavayhteistyö, eli maksettua mainontaa. Mutta niin kuin tiedätte, minä en ihan turhaa kehu mitään. Ja tässä kohtaa tietenkin on pikku poikkeus, koska en ole tätä kauheasti testaillut vielä. Tämä menee nyt Flipperiin kokeeseen testikäyttöön tämä akku. Eli 100 LiFePO 4 akku, missä on lämmitys ja kaiken maailman yli-, ali-, välilataussuojat. Ja niin kuin sieltä näkyy, missä se nyt oli. Jossain se oli se kuva oikein. En minä näe, missä se on. Onko se tuolla toisella puolella? On, täällä on se. Tämä puoli piti näyttää, eikä tuo puoli. On Bluetoothia, lämmitystä, syväpurkua. Meinasin sanoa jotain ihan muuta, meinas lipsahtaa. Ja sitten veneisiin. Ja tällä voi niinku käynnistääkin. Näin minulle on annettu ymmärtää. Ja 100 ampeerinen, ja näissä akuissahan on se hyvä puoli, että täältä voi ottaa sitä virtaa vähän enemmän kuin lyijyakusta. Lyijyakustahan ei voi purkaa kuin joku 40 pinnaa siitä akusta. Se toppaa siinä jossain 11 ja jotain volttia, niin se on sitten siinä. Mutta me pistetään nyt tämmönen tänne Flipperiin, pelkästään tämä akku tonne. Otetaan noin 2 lyijyakkua tuota pois ja mahdollisesti kaveriksi vielä toinen. Eli hupiakuksi vielä toinen. Mutta me testaillaan nyt tämä ja niin kuin sanoin, tähän saa sen Bluetooth-appin, niin laitetaan sekin puhelimeen. Tai jos teillä on veneessä joku tabletti, mihinkä semmoisen voi asentaa, niin sen voi lyödä suoraan sinne. Ja aina näissä yhteistyöissä muistatte, sieltä kun lisää siinä alhaalla lukee, painakaa siitä, niin sieltä löytyy sitten linkit näihin vehkeisiin. Ja tää on ihan kilpailukykyinen hinta. Käykää sieltä kurkkaa. Nyt juntataan tää tonne ja katsotaan, mitenkä tää Flipperissä toimii. Siellä olisi nyt akku paikallaan. Akussa jännitettä 13,5. Mobiilisovellus ei vielä laitettuna. Ja siellä on nyt vain toi akku. Pistetään avain tuonne ja päävirta tuolta käännetään. Noin. Ja pistetään pilssipumppu päälle. Ilmeisesti toimii. Vettä tulee ainakin sillain niin kuin aika reippaasti. Tässä on Flipperissä semmosia ihmeellisiä koloja tuo lattiassa, tavallaan pilssissä. Niin siinä on tyhjennysreijät tehty niin jollain 6 millin poranterällä. Niin voitte kuvitella, kun siellä on pienikin roska, niin ne on aina tukossa. Ja se on tuo tankin koloissa ja etulattia tuo, sinne ei pääse siivoon oikein mistään. Mutta joo, se siellä nyt tyhjenee, niin katsotaan lähteekö se tällä käymään. Räjähtääkö toi akku, mitä tapahtuu. Katsoo sillä, että näkyisikö toi mittari siinä samalla. Lähtihän se. Ja nyt katsotaan samanlaista latausvirtaa, eli niin kuin mainitsin, että 14,4 on se niin kuin, millä niin kuin pitäisi ladata maksimissaan. Hyvin se ainakin käymään lähti. Olisiko tässä meille veneilijöille tämmönen uusi akku? 13 ja jotain. Kone on kylmä, vähän hötköttää, kun siellä on ryyppy päällä nyt. Katsotaan miten meidän latauksien käy. Ampeerimittari näyttää, että menee tavaraa. Eli ilmeisesti akku ottaa vastaan. Niin me pistetään nyt peli seis. Me ladataan se appi. Ei appi. Se on taas se, niin kuin se tavallaan semmonen sukulainen. Niin, ja katsotaan mitä se tekee. Kuinka se toimii. Tähän asti näyttää hyvältä. Täällä olisi meillä nyt Ehjäämö Laboratorio akkutesti. Ei mä tehdä mikään testi, on enemmänkin esittely, niin kuin mainitsin. Mutta täällä näkyy nyt toi akku. Varaustila 48%.
Sitten täältä voi sammuttaa akun. Näin menee nollille. Eli tää puhelin voi toimia päävirtakytkimenä. Noin, nyt se on taas päällä siellä virrat. Noin. Ja toi näyttää yleismittari 13.26, tämä näyttää 13.3. Erittäin lähellä ollaan. Ja luottaisin plugeen, kai se aika hyvä on. Ja täältä voi päättää, että lataako se vai ei se lataa. Ja nyt kun se käynnistetään, niin me nähdään myös se käynnistysvirta. Ja sitten meillä on täällä veneen oma mekaaninen vanhan liiton ampeerimittari. Niin me nähdään, voidaan verrata sitä latausampeereita tosta, mitenkä se vertaa tonne. Ja paljonko meillä menee nyt virtaa, kun me käynnistetään. Se näyttää sen tuolla piikkinä. 114 wattia meni siellä, hurahti ja ampeerikki siellä meni. Ja noin. Ja vähän pompottaa meidän mekaaninen mittari, mutta sehän ottaa ihan käynnistä, kun moottorihan ei käynyt ihan tasaiseen. Mä annan pikkusen sinne nyt. Noin. Kylmä kone siellä ryyppy päällä, vanha laite, niin ei käy kuin ruiskut, mutta tää käy kauemmin kuin ne ruiskut. Eli tuolla on 13,5 volttia, täällä on 13,54. Eli toihan ei näytä 2 desimaalia, vaan 1. Aika tarkka. Ampeerimittari näyttää vähän yli 20 ampeeria, viisari. Tuolla on 21,1. Ja 24 tuntia kestää ladata nyt tällä teholla tuo akku täyteen. Ja kun pistetään jenkaa sinne, niin 16 tuntia, 15 tuntia, 14 tuntia. Näin. Ja ampeereita on se, toi viisari näyttää 40 ja toi näyttää 35,5. Ja meillä on kierroksia 1500 koneessa. Jännite 13,7 ja pluge näyttää 13,74. Eli melko lailla osuu kohdalleen ja sitten siellä on myös se akun lämpötila näkyy. Sinne tulee kaikkea tietoa, muuta varoitusta ja niin kuin sanoin, niin tässä on lämmitys. Eli se lämmitys kytkeytyy automaattisesti päälle. Oliko, jos muistan oikein, 5 asteessa tai sen alapuolella. Eli on myös semmonen ominaisuus. En ole tuohon appiin nyt tutustunut niin paljon vielä, että mitä kaikkea siellä on. Jokainen voi sen tehdä itse, mutta tässä on nyt otanta tästä akusta ja mitä ominaisuuksia siinä on. Ja akkuhan on köykäinen. En muista ulkoa hänen painoa, mutta laitan sen nyt tähän. Ja hinnankin voi laittaa tähän. Niin tämmönen akku tuli meille sieltä. Ja tällä kosketuksella, mitä mä oon nyt tässä tämän kanssa ollut ja ihmetellyt, niin näyttäisi toimivan. Appi toimii. Aluksi sekoilin sen kanssa, painelin vääriä nappeja, pelaa. Meillä on täällä käytössä tabletti, niin mä pistän sen siihen, niin siellä näkyy nyt sitten akkutiedot ja siellä on Sailmate ja sitten kun mä saan sen kaijun tänne, niin se kaikukin on siellä. Ja tällainen akkujuttu. Siellä se nyt latautuu ja 49% tullut lisää. Tästä tulee vielä toinen informatiivinen pläjäys sitten jossain vaiheessa, kun ollaan venettä käytetty ja akkua. Katsotaan kuinka se siellä pärjää. Vaikuttaisi toimiva. Ja latautuu ihan tällä näin niin kuin pitikin. Elikkä kun keskustelin heidän kanssaan sähköpostin välityksellä, kun he rupes kauppaamaan mulle akkua, niin mä olin heti, että joo, hupiakuksi käy veneeseen. Sovittiin ensin joku akku sieltä, se taisi olla 300 ampeerinen, joku ihan jäätävä mötkäle. Sitten niiltä tuli yhtäkkiä, että hei, meillä olisi tämmönenkin. No tämähän on meille veneilijöille vallan hyvä peli. Ja sitten, jos tämä vielä toimii vanhoissa perämoottoreissa, missä on jännetteen säädintä, niin tämähän on sinne aivan loistava akku. Jestas, toimiikohan se siellä? Se tarvii jossain kohtaa testata sekin.
Mutta pitäisi toimia, koska tuolla on itsessään järki, joka huolehtii siitä, että ei yli ei ali ei mitään tee. Niin senhän pitäisi silloin pelata sielläkin. Koska niissä vanhemmissa pienemmissä perärutkuissa, varsinkin kaksitahdeissa, ei ole jännitteen säätimiä. Siellä on vaan tasasuunta ja sieltä tulee plussaa ja miinusta. Ja sehän lataa niin lujaa kuin se lataa ja siksi suositellaan niihin aina mahdollisimman iso akku, niin toihan nielasee sähköä kyllä nyt. Noin se nyt häipy sieltä, se meni unille toi ohjelma, mutta ei haittaa siitä. Me ruvetaan nyt jatkaa tätä testiä ja me ilmoitellaan sitten, kun on lisää infoa tästä. Käykää katsomassa akku itsellenne sopiva, siellä on kaikkea ja ne koodit löytyy sieltä alhaalta. Se on akku, terveisin, hei hei!